Minä olen Mikko Kalteva ja olen itsekin paljon lukenut pienenä kirjoja ja lempikirjoihini lapsena kuului Puputupuna ja nyt ajattelin lukea teille Mauri Kunnasta, josta meidän omat lapsetkin tykkäävät. Ja kirjan nimi on Hurjan hauska autokirja. Kuuntele tarkkaan, siinä saattaa olla jotakin tuttua. Punahilkka. Olipa kerran pieni tyttö, joka asui äitinsä kanssa vanhan valtatien varressa. Tyttöä sanottiin Punahilkaksi, sillä hän piti usein yllään punaista viittaa, jossa oli punainen huppu eli hilkka. Eräänä sunnuntai-aamuna äiti ja tytär leipoivat auton muotoisia pipareita, sillä isoäiti oli tulossa kylään. Samassa soi puhelin. Se oli isoäiti. Hänen vanha autonsa oli mennyt rikki, eikä hän voinutkaan lähteä matkaan. Kurjaa. Nyt hän ei voi maistaa meidän herkullisia pipareitamme, äiti sanoi. Silloin Punahilkka sai mainion ajatuksen. Minäpä vien isoäidille vähän maistiaisia. Se oli äidinkin mielestä hyvä ajatus, ja niin hän pakkasi korin täyteen, ja Punahilkka hyppäsi suuren punaisen moottoripyöränsä selkään. Aja sitten varovasti, äiti sanoi. Muista ajaa suorinta tietä, äläkä pysähdy juttelemaan vieraitten kanssa. Punahilkka lupasi totella äitiä, ja moottorijyristen hän lähti matkaan. Mutta puolessa matkassa hänen oli pysähdyttävä huoltoasemalle tankkaamaan. Silloin tytön luo ilmestyi susi. Hyvää huomenta, kultaseni, minne olet matkalla, se kysyi. Isoäidin auto on rikki ja vien hänelle pipareita, tyttö vastasi. Isoäidillä on punainen mökki 10 kilometrin päässä vanhan valtatien varressa. Mutta nyt minun on jatkettava matkaani, sillä äiti kielsi minua juttelemasta vieraiden kanssa. Muuta suden ei tarvinnutkaan tietää. Ole vain kiltti tyttö ja tottele äitiäsi, se mutisi ja kiiruhti tiehensä. Häijyt sudet, kuten häijyt noidatkin, syövät mielellään toisia ja se oli tämänkin suden aikomus. Se päätti heti kiiruhtaa isoäidin mökille ehtiäkseen perille ennen Punahilkkaa. Hihih, toivottavasti isoäiti ei ole liian vanha ja sitkeä, susi tuumi ja kaasutti tiehensä. Renkaat ulvoen susi kaahasi rämisevällä Amerikan raudallaan isoäidin mökille. Isoäiti oli autotallissa korjaamassa autonsa moottoria. Kop, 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 susi koputti oven pieleen. Kuka siellä, isoäiti kysyi. Minä vain, pieni Punahilkka, vastasi susi. Astu sisään, ovihan on auki, isoäiti sanoi. Ja siinä samassa susi loikkasi isoäidin luo, kaappasi tämän kainalonsa ja tunki suureen tavarasäiliöön. Saat odottaa siellä, kunnes Punahilkka saapuu. Sitten syön teidät molemmat, susi mutisi. Kiireesti susi työnsi isoäidin vanhan auton tallin taakse piiloon ja peruutti oman Amerikan rautansa sen tilalle. Sitten susi puki isoäidin myssyn päähänsä ja asettui ratin taakse odottamaan tyttöä. Hetken kuluttua Punahilkka huristeli pihaan moottoripyörällään. Tyttö asteli tallin ovelle. Hämärässä tallissa hän näki vain auton, suuri konepelti ylhäällä. Hän koputti oven pieleen. Kuka siellä, kysyi susi matkien isoäidin ääntä niin hyvin kuin osasi. Minä vain, pieni Punahilkka, tyttö vastasi. Astu sisään, ovihan on auki, sanoi susi. Kylläpä sinulla on suuret lamput autossasi, isoäiti, Punahilkka ihmetteli. Sitä paremmin näen sinut ja muut pikkutytöt, susi vastasi. Kylläpä sinulla on suuret pakoputket autossasi, isoäiti, Punahilkka jatkoi ihmettelyään. Sitä paremmin sinä ja muut pikkutytöt kuulette tuloni, susi vastasi. Kylläpä sinulla on valtava ja hirveä konepelti autossasi, isoäiti, Punahilkka sanoi. Sitä paremmin voin kaapata sinut kiinni, ulvahti susi ja painoi kaasun pohjaan. Punahilkka oli kuitenkin vikkelämpi. Hän juoksi vanhalle valtatielle, minkä kintuistaan pääsi. Juuri samalla hetkellä osui Kille Mourula ajamaan ohi väkevällä hinausautollaan. Ja hän näki, mitä oli tekeillä. Poliisi sattui myös parhaiksi paikalle. Sehän on se sama kaahari, poliisit huomasivat.
tästä et lurju selviäkään pelkillä sakoilla. Kille Mourula sijappasi suden Amerikan raudan hinauskoukkuunsa ja pyöritti ja kieputti autoa niin, ettei susi muistanut edes omaa nimeään, kun se vihdoin pääsi ulos autostaan. Voihkien se hoiperteli metsään, eikä siitä sen koommin kuultu mitään. Isoäiti kömpi Amerikan raudan tavarasäiliöstä. Hän oli oikein hyvässä kunnossa. Onneksi totuin lapsuudessani karusellin kyytiin, hän tirskui. Hinausauto hinasi isoäidin auton korjaamolle ja Punahilkka kutsui koko joukon kotiinsa syömään pipareita ja pullaa. Kalle Mourulalla ja äidillä riitti paljon puhumista kampiakseleista, iskun vaimentimista. Punahilkan äiti oli näet rekkakuski. Pullakahvitkin juotiin äidin rekan lavetilla. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Ja viimeinen tarina tästä kirjasta on nimeltään Tuhkimo. Eräällä rikkaalla kilpa-autoilijalla oli poika, jota kutsuttiin Tuhkimo Timoksi. Tuhkimo Timolla oli kiukkuinen äitipuoli ja kaksi velipuolta, Repe ja Röhönä. Tuhkimon velipuolet olivat myös kilpaajajia ja he olivat voittaneet monia palkintoja autojen kiihdytyskilpailussa Dragster-kisoissa. Tuhkimon elämä oli kurjaa, sillä äiti ja velipuolet pilkkasivat ja kommentelivat häntä koko ajan. Äitipuoli olisi ajanut Tuhkimon matkoihinsa, ellei tämä olisi ollut niin hyvä mekaanikko. Hän osasi huoltaa ja korjata velipuoliensa ajokkeja ja aivan ilmaiseksi. Timo asui autotallissa ja nukkui likaisten autonrenkaiden ja trassilitukkojen seassa. Hän oli aina likainen ja musta. Sen tähden häntä kai sanottiinkin Tuhkimo Timoksi. Isä kyllä piti pojastaan, mutta hän oli aina jossakin ulkomailla kilpailemassa omalla autollaan. Eräänä päivänä Pitsanian ruhtinas Raineri ilmoitti järjestävänsä suuret kansainväliset kilpailut kiihdytysautoille. Voittajaa odotti ennen kuulumaton palkinto. Autoja rakastava prinsessa Stepanilla oli lupautunut voittajan puolisoksi. Kaikki Dragster-autoilijat olivat innoissaan, niin olivat myös äitipuoli Repe ja Röhnökin. Äitipuoli oli aivan varma, että jompikumpi hänen pojistaan voittaisi. Tuhkimo Timokin olisi halunnut päästä mukaan kilpailuihin. Sinähän olet aivan musta, eikä sinulla ole autoakaan, nauroi äitipuoli. Saat olla onnellinen, että annan sinun kiillottaa ja vahata Repen ja Röhnön autot. Ja niin onneton Tuhkimo sai tyytyä trimmaamaan velipuoliensa autoja. Öljyä vaihtaessaan hän oli hyvin tarkka, ettei pisaraakaan valunut maahan. Hän tiesi, että öljy pilaisi pohjavettä. Vihdoin suuri päivä koitti ja äitipuoli ja pojat lähtivät kilpailuihin. Tuhkimo jäi yksin kotiin. Silloin alkoi tapahtua kummia. Lattia kaivosta nousi pikkuruinen haltia. Timo pelästyi pahanpäiväisesti. Me, pohjavesihaltijat ry, olemme sitä mieltä, että sinunkin on päästävä kisoihin. Palkkioksi huolellisuudestasi öljyjen käsittelyssä olemme päättäneet loihtia sinulle Dragsterin, haltija lausui juhlallisesti. Ja samassa Tuhkimon edessä kiilteli kaikkien aikojen auto. Tuhkimo ei ollut uskoa silmiään. Tämä ei ole mikään tavallinen auto, haltija jatkoi. Se kulkee pelkällä vedellä ja sen pakokaasu on vesihöyryä. Puolessa sekunnissa sen mittari nousee 100, mutta muista, sinun pitää palauttaa auto puoleen yöhön mennessä, sillä silloin se muuttuu vedeksi ja höyryksi. Niin haltijan apurit auttoivat Tuhkimoa peseytymään ja pukeutumaan kilpahaalareihin. Timo ehti kuin ehtikin ruhtinaan kisoihin. Kiihdytyskilpailu käydään 1/4 mailin pituisella radalla. Maaliviivalle ensin ennättänyt on tietenkin voittaja. Autot kilpailevat pareittain. Päivän mittaan nähtiin monenlaisia kiihdytyksiä. Tulta syöksiviä kovaäänisiä moottoreita ja savuavia renkaita. Ruhtinas Raineri ja prinsessa Stepanilla olivat innoissaan. Tuhkimo Timon ihmeauto oli aivan ylivoimainen ja lopulta lähtöviivalla olivat enää
Hän ja hänen velipuolensa röhny. Lähtölippu lejahti. Ankara kiihdytys ja huiskis. Tuhkimo Timo oli jo maalissa. Röhnöllä ei ollut mitään mahdollisuuksia. Maailman ennätys, lippumies kiljui. Ujo Tuhkimo talutettiin palkintokorokkeelle. Urhea ja komea poika, ajatteli prinsessa Stepanilla onnitellessaan voittajaa. Bitsanian ruhtinaan palatsissa järjestettiin sinä iltana komeat juhlat. Kaikki ylistivät Tuhkimoa ja hänen autoaan. Kukaan ei kuitenkaan tuntenut häntä, eivät edes äitipuoli Repe tai Röhny. Tuhkimo oli niin siisti ja komea. Ilta kului nopeasti ja yhtäkkiä Tuhkimo muisti kellon. Sehän on melkein 12, hän huomasi. Nyt on kiire. Ja hän ryntäsi ulos pimeyteen. Prinsessa riensi hänen peräänsä, mutta turhaan. Tuhkimosta ei jäänyt jäljelle kuin kypärä. Ruhtinas ja prinsessa eivät kuitenkaan antaneet periksi. He kulkivat maat ja mannut ja jokainen kilpailuihin osallistunut sai sovittaa kypärää päähänsä. Sopivaa päätä ei vain löytynyt. Viimein he saapuivat Tuhkimonkin kotiin. Äitipuoli oli päättänyt, että kypärän oli pakko sopia hänen poikansa päähän. Hän iski nuijalla voimiensa takaa, mutta kypärä oli Röhnölle auttamatta liian pieni. Hän yritti leikata Repen korvat irti, mutta poika ei suostunut. Silloin isä, joka sattui olemaan kotona, ehdotti, että Tuhkimokin saisi koettaa kypärää. Hölmö, kirkui äitipuoli. Pojan tolvanahan on niin likainen, että tuhrit kallisarvoisen kypärän. Mutta Tuhkimo sai sovittaa kypärää ja se sopi. Niin Tuhkimo Timosta tuli ruhtinas Timo. Ennen pitkää Timo kertoi appiukolleen Rainerille tarinan haltijasta ja tämän luontoystävällisestä vedellä kulkevasta autosta. Ja Raineri innostui niin, että lahjoitti nuorelle parille häälahjaksi upouuden sähköauton ja tietysti myös tuliterän akun. Muutaman vuoden kuluttua valtakunnassa ei enää kukaan halunnut ajaa muulla kuin sähköautolla. Eivät hän tietenkään kiihtyneet yhtä nopeasti kuin dragsterit, mutta ainakin Tuhkimo Timolla ja Stepanilla oli aikaa kiiruhtaa hitaammin. Niin he elivät onnellisina pitkän elämänsä loppuun asti.